Moi, mä oon Anna-Kaisa, 40-vuotias biotekniikan insinööri ja uusi toivottavasti kuntoutuksen ohjaaja-opiskelija seuraavalle vuodelle. Eli mä oon päätynyt vaihtamaan alaa siksi, että tekniikan alalla ollessani niin mä huomasin uudestaan, että mä ajauduin omissa työtehtävissä aina semmoisiin toimiin, missä sit mä olin lähempänä ihmisiä konkreettisemmin auttamassa ja optimoimassa prosesseja tuotannossa, jolloin sitten mun se työtehtävä itse tuotannon työntekijänä ja sitten se tuotantoympäristö sinällään niin jotenkin aika ajoin sitten tuntuu 10 vuoden aikana niin kuin mulle täysin väärältä paikalta ja ennen pitkään sitten päädyin vaihtamaan alaa. Se, miksi mä oon hakemassa kuntoutuksen ohjaajaksi, on se, että ensinnäkin mä haluan opiskella lisää asioita. Mä oon aina tosi semmoinen insinöörimäinen opiskelija, eli junan lailla, ja sitten mitä enemmän mä yleensä opiskelen, niin sitä enemmän mä myös asioista motivoidun. Kuntoutuksen ohjaus sikäli mua kiinnostaa sen takia lähinnä, että huomasin, että kun mä diagnostiikka-alaa on opiskellut ja biokemiaa, niin se tavallaan niin kuin oli niin spesifi ala, että sitten musta tuntuu, että mä tavallaan pussitin itseni ja kuntoutuksen ohjauksessa mä oon todennut, että se tulisi olemaan niin monipuolinen ala, että mä en kyllästy koskaan. Se on ihmisläheistä, konkreettista työtä, missä mä pystyisin kuitenkin käyttämään mun insinöörimäistä tällaista luovaa ajattelua ja isojen kokonaisuuksien hallintaa ja sit luovat ongelmanratkaisukyvyt tulisi varmasti tarpeeseen. Ja kun olen tämmöinen supersosiaalinen insinööri, niin ihmisten lähelle mä haluan tavalla tai toisella. Lisäksi mua kiinnostaa niin tässä se monialaisuus, tiimityöskentely, mutta osittain myös yksilötyöskentely mulle on ihan semmoinen positiivinen puoli. Nähdään kampuksella, eikö niin?